YouTube juppari jengi. Mä lähdin kauppaan hei. Mä otin vähän ennen, kun mä lähdin, niin kahvi tuli ihan jauhossa. Jauhosta kahvia. Todella jotenkin onnellinen fiilis hei. Mä kestän nyt tän kävelyreissun tuonne kauppaan. Jotenkin kyllä vähän niinku heittää. Mutta onneksi on toi pilvetön sinitaivas, sehän on täysin sininen. Ja kaksi aurinkoa. Joo, totta kai kaksi aurinkoa, kun on kaksospoika tässä. Tuolla on aurinko. Jumalauta, kannattaa vetää kahvi jauhoa naamaa oikein kunnolla ennen kuin lähtee reissuun. Tee sinäkin näin, like me. Ole ja ota mallia. Okei, hyvä esimerkki. Täällä on hyvä fiilis täällä ilmassa. Joo, ilmassa on hyvä fiilis.